kipusta taseinälle oikein hyvää vauhtia. Kyseessä on hippitaiteen näyttely Hippi Aat ja tekijänä Olli J. Karhu. Tuossa äsken juteltiin, että 60 työtä ainakin on esillä täällä. Olli, mistä sinulla on syntynyt tämä hippitaiteen ajatus? Silloin nuorena 60, tämä on niin paluuta niihin vuosiin, 69-73, niin aloittelin näitä piirtämään ja värjäämään silloin. Ja sitten 91 asuntomessujen aikaa tehtiin seuraavan kerran niin kuin elävistä malleista ja messuvieraista niin kuvia. Ja sitten tämä hautautui nyt, nämä Tampereen taidemessut oli tässä 2012 ja 2013. Ja silloin mä otin niitä vanhoja asuntomessukääröjä esiin ja niistä on se videokuva ja nyt on muutaman vuoden näiden kanssa operoinut ja nämä on semmosia silkkipaperimaalauksia ja tehty tosi erikoiselle pohjalle ja tästä tekniikasta nyt voisi puhua aika paljonkin. No puhun lyhyesti tekniikasta. Mä nimittäin kävin tuolla YouTubessa katsomassa, missä niitä esitellään. Ja siellä oli ihan tähän sopivata musiikkia myös noissa videoissa. Mutta kerro ihan lyhyesti tekniikasta. No näitä nyt voi tehdä tälleen. Mä oon tehnyt ne levyille, koska tuo levy kestää hirveän kovaa käsittelyä sen tekovaiheessa. Ja se voi tietysti laittaa myöskin kankaalle niin kuin perinteisesti niitä, mutta se on sitten heikompi pohja. Pohja on semmoista laminoja, eri värisiä silkkipapereita. Siihen käy jopa sanomalehtiin, mutta niiden pitää olla ohuvia. Mutta silkkipaperi on parasta ja paksu kerros on siinä. Ja sitten mä piirrän ja maalaan yhtä aikaa näitä, koska akryylivärit kuivaa todella nopeasti. 4-5 työtä on yhtä aikaa työ alla että samalla värillä pystyy niinku työstämään aina eri kukkia tai eri hahmoja ja siitä sitten jatketaan ja se pohja on se erikoinen juju tässä, että näitä on aika hankala väärentää. Niin tosiaan hyvin värikkäitä kukkaistyttöjä tässä ilmeisesti. Kylläpä tosiaan tulee mieleen tuo 60-luvun loppu ja niin edespäin. Niin Make Peace and Love ja Flower Power ja niin edespäin. Eli teetkö sä koko ajan nyt tätä hippitaidetta? No nyt muutaman vuoden olen tehnyt. Mun piti olla viime talvena tuolla Tampereen sisustus ja se oli pienennetty taidemessut, mutta lunsa iski ja sen takia näitä töitä tuli sitä varten tehtyä aika lailla. Sitten huomattiin, että tämä Suomi 100 juttu on menossa, että kyllä se täytyy kotikaupungissa nyt vielä 30 vuoden päästä niin olla taas esillä täällä, että 91 on niin kaukana ja ne taiteiden yöt oli tässä kyllä välillä. Kun noita hippitaiteen tauluja katsellaan tässä, niin minkälaista aikaa se oli sinun mielestä? Sanotaan 60-luvun loppu ja 70-luvun alku. No me oltiin nuoria ja silloin tehtiin hyvää musiikkia. Sehän alkoi siitä Vietnamin sodan vastustamisesta tuolla Amerikassa ja Woodstockin vuonna 69 oli se aloitus. Se tuli Suomeen oikeastaan vähän viiveellä, 71-73 siinä. Nämä meidän hyvät muusikot, monet Dave Lindholmit ja Wigwamit ja mitä täällä oli kaikenlaisia. Olihan meillä Makijärven Varkaudessakin, mutta ne nyt ei ihan tätä musaa soittanut. Sitten se tuli kuvataiteisiin hetkeksi. Ja sitten tuli tämä Hör-musikaali, mikä oli se Reijo Pauku-ohjaama. Se oli myöskin täällä Varkaudessakin. Se aika oli hienoa siinä mielessä, että ei silloin paljon tapeltu, ne tappeli vaan siellä Vietnamissa, mutta ei täällä niinku mitään sattunut. Ja tämä taidekin niin oli tämmöistä lempeitä, niin kuin sä sanoit äsken, rakkautta ja näitä sydämen kuvia ja muuta silloin. Mutta meidän vaatetus oli semmoinen erikoinen, mistä minä olisin halunnut tänne mallinukeet, mallivaatteet. Mä voin tuoda valokuvia kyllä tänne vielä, että näitä ei ole laitettu niitä sermiä.
saatiin ihan hyvä idea tuossa ennen kuin ruvettiin tätä ääniklippiä tekemään, niin sanoit, että joo, että Keimolassa silloin 70-luvun alussa niin oli oikein siihen aikaan varmaan kunnon rockfestelit. Niin mun mielestä ne oli ainoat hippifestivaalit siinä mielessä 72-73, että se on vähän erilaista. Silloin muusikot soitti ne kappaleet ja laulovat oikealla tavalla, siellä ei ollut tekniikkaa takana juuri ollenkaan. Sade tietysti pilas samalla lailla kuin meidän Sampi-juttuakin täällä. Mutta mun mielestä siihen aikaan tehtiin hienoa musiikkia, mitä nyt moni varmaan minun ikäinen kuuntelee tänäkin päivänä. Miten tämä hippitaide, onko tämä miten yleinen ilmiö maailmalla? Tehdäänkö tätä minkä verran? No mä yritin googlettaa nyt, että tämä saattaa olla ainoa näyttely Euroopan puolella tällä näinä päivinä, että ehkä Tanskassa jotakin tehdään, mutta en mä ole löytänyt sitä silleen, että Amerikan puolella tietysti on enemmän ehkä yritystä nyt, että nostalgiaa. Niin tässä näyttelyssä on joku, sanotaan toisen tyyppinen, sinun teos mukana myös, eli taitaa olla aika iäkkäitä teoksia. Niin, no mä otin noita patinoituja öljyveritöitä muutama ja nuo Intianin kuvat tuolla ja ne on vähän eri tavalla tehtyjä ja tuo iso hiekka maalaustuu nyt ei ole kovin vanha kuuluu tähän hippisarjaan, mutta tuo patinointisarja on semmoinen, mitä nyt on tullut tehtyä pieni ikää, että se on mun kehittämä pinta tuo ja nyt mä oon laittanut niitä lasia alle, että ei säily sitten vaikka satoja vuosia. Miten pitkään oli sä kaikki niistä tehnyt ainetta? Jos nyt ensimmäisiä kuvia, mitä mä löysin tuolla, niin se alkoi Armas Männistön opetuksen ja oltiin silloin koulussa ja jostakin 65, 67 ensimmäisiä kuvia on. Ja nyt mä löysin yhden kouluaikaisen puulaatan, josta on tehty sitten, ei siihen aikaan tehtiin mustavalkeita grafiikkaa, niin mä sillä laatalla tein kultapigmenteillä niin semmosia samalla laatalla, mutta joka ikinen työ on erinäköinen. Että ne on niinku, tavallaan niinku graafisia maalauksia nekin, mutta ne on painettu. Niin tämä näyttely on nyt elokuun loppua sitten täällä kaupungin kirjastolla. Ja Olli, voisit muuten kertoa sen, miten sinne YouTuben maailmaan sinne sinun osioon päästään, vai googlettamalla sinun nimen vai mitenkään. Siellä on näytetty tämä valmistustekniikka. Joo, no tämä näyttelyn teema niin on se osoite on Hippie Art 2016. Ja sitten siinä on toinen, niin on Kukkaistytöt, Hippie Art. Ja sitten kun mun sivun löytää sieltä, niin se soittolista 9 videoa on siellä. Siellä niin